Oppitunti 1. Varaa seikkailuja. Hei Anna, oletko koskaan varannut majoitusta netistä matkoillesi? Hei John, kyllä. On niin kätevää löytää yöpymispaikkoja verkossa. Olen samaa mieltä. Mitä verkkosivustoja käytät yleensä varaamiseen? Käytän usein Airbnbtä ja Booking.comiaa. Heillä on mahtavia vaihtoehtoja. Nämä ovat suosittuja valintoja. Pidätkö enemmän hotelleista vai yksityisistä vuokra-asunnoista? Pidän parempana yksityisiä vuokrauksia, ne tuntuvat kodikkaamilta ja ainutlaatuisemmilta. Tuossa on järkeä. Onko sinulla koskaan ollut huonoja kokemuksia varaamisesta? Kerran paikka ei vastannut valokuvia, ja se oli turhauttavaa. Se kuulostaa pettymykseltä. On tärkeää lukea arvostelut ennen varauksen tekemistä. Oppitunti 2. Kiireiset ajat. Huomenta Anna, näytät vähän värittömältä tänään. Hei John, olen viime aikoina erittäin kiireinen ja myös melko väsynyt. Ymmärrän sen. Mikä on pitänyt sinut niin kiireisenä? Minulla on useita projekteja töissä, ja se on ollut taukoamatta. Se kuulostaa intensiiviseltä. Miten yleensä hallitset stressiä kiireisinä aikoina? Yritän pitää lyhyitä taukoja ja käydä kävelyllä tyhjentääkseni mieleni. Se on hyvä strategia. Raitis ilma todella auttaa lataamaan energiaa. Kyllä. Kuuntelen myös musiikkia kohottaakseni mielialaa. Musiikki on loistava motivaattori. Se voi todella muuttaa mielialaasi. Oppitunti 3. Tiede kotona. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut minitiedemuseon perustamista kotiin? Hei John, kuulostaa hauskalta idealta. Mitä ottaisit mukaan? Haluaisin mielelläni interaktiivisia esityksiä ja kokeita lapsille. Se on loistavaa. Se tekisi oppimisesta paljon kiinnostavampaa. Täsmälleen. Millaiset kokeilut olisivat mielestäsi suosittuja? Yksinkertaiset, kuten liman valmistus tai kiteiden kasvattaminen, olisivat hitti. Ne ovat mahtavia ehdotuksia. Ne ovat helppoja ja kiehtovia. Kyllä. Lisäksi se rohkaisee lasten uteliaisuutta ja luovuutta. Mielestäni se voisi olla loistava tapa herättää kiinnostus tieteeseen. Oppitunti 4. Erämaavapaus. Huomenta Anna, tiesitkö, että monet ihmiset Euroopassa pakenivat erämaa-alueelle? Hei John, kyllä. On uskomatonta, kuinka he löysivät vapauden istutusomistajilta. Täsmälleen. Nämä alueet tarjosivat turvapaikan vaikeina aikoina. On kiehtovaa, miten luonto vaikutti heidän selviytymiseensä. Eikö? Erämaa oli turvapaikka monille parempaa elämää etsiville. Ja se muistuttaa meitä luonnontilojen säilyttämisen tärkeydestä. Täysin. Erämaa-alueet ovat elintärkeitä biologisen monimuotoisuuden ja historian kannalta. He todella ovat. On tärkeää kunnioittaa ja suojella näitä ympäristöjä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Luonnolla on meille niin paljon opetettavaa. Oppitunti 5. Sähköpostivinkkejä. Hei Anna, vain muistutus pitää sähköpostin aiherivi selkeänä ja ytimekkäänä. Hei John, tämä on hyvä vinkki. Selkeä aihe auttaa vastaanottajia tietämään, mitä odottaa.
Täsmälleen. Se lisää mahdollisuuksia avata sähköpostisi nopeasti. Onko sinulla muita vinkkejä tehokkaiden sähköpostien kirjoittamiseen? Kyllä. Aloita aina kohteliaalla tervehdyksellä ja mene nopeasti asiaan. Se on tärkeää. Ihmiset arvostavat lyhyyttä kiireisessä maailmassa. Ehdottomasti. Älä myöskään unohda tarkistaa oikeinkirjoitus- ja kielioppivirheitä. Hieno pointti. Hyvin kirjoitettu sähköposti heijastaa ammattitaitoa. Täysin. Näillä ylimääräisillä vaiheilla on suuri ero. Oppitunti 6. Takanterfun. Huomenta Anna, oletko koskaan tehnyt lyhdyn halloweeniksi? Hei John, kyllä. Kurpitsojen kaivertaminen on niin hauskaa. Olen samaa mieltä. Onko sinulla jokin tietty tapa, josta haluat luoda omasi? Ensin piirrämme kasvot kurpitsalle ja sitten veistämme sen veitsellä. Se kuulostaa hienolta prosessilta. Millaisia kasvoja teet yleensä? Tykkään tehdä typeriä tai pelottavia kasvoja mielialastani riippuen. Tyhmät kasvot voivat olla niin viihdyttäviä. Säästätkö siemenet? Kyllä. Pahdan niitä suolalla maukkaan välipalan vuoksi. Se on näppärä idea. On mukavaa käyttää koko kurpitsaa. Oppitunti 7. Tulevaisuuden tavoitteet. Hei Anna, onko sinulla jokin tietty aikajana mielessäsi tavoitteellesi? Hei John, kyllä. Mietin, mitä haluan saavuttaa seuraavan 5 vuoden aikana. Se on fiksu lähestymistapa. Mitkä ovat tärkeimmät tavoitteesi? Haluan edetä urallani ja ehkä perustaa oman yrityksen. Nämä ovat jännittäviä toiveita. Oletko jo suunnitellut vaiheita? Tutkin parhaillaan ja verkottelen yhteyksiä. Se on hieno aloitus. Verkostoituminen voi avata monia ovia. Täsmälleen. Aion myös käydä kursseilla kehittääkseni taitojani. Jatkuva oppiminen on tärkeää. En malta odottaa, että näen mitä saat aikaan. Oppitunti 8. Sosiaalisen median läsnäolo. Huomenta Anna, kuinka tärkeänä pidät merkityksellistä läsnäoloa sosiaalisessa mediassa? Hei John, mielestäni se on erittäin tärkeää henkilökohtaisen brändäyksen kannalta. Täysin. Se voi todella vaikuttaa siihen, miten muut näkevät sinut. Täsmälleen. Yritän jakaa sisältöä, joka kuvastaa kiinnostuksen kohteitani ja arvojani. Se on loistava strategia. Aitous resonoi ihmisten keskuudessa. Kyllä. Toimin myös yleisöni kanssa yhteisön rakentamiseksi. Sitoutuminen on avainasemassa. Mitkä alustat ovat mielestäsi tehokkaimpia? Minusta Instagram ja LinkedIn ovat erittäin hyödyllisiä eri tarkoituksiin. Ne ovat loistavia valintoja. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan profiiliisi. Oppitunti 9. Virran palauttaminen. Hei Anna, onko sähkön palautumiselle arvioitu aika? Hei John, kuulin, että siihen saattaa mennä vielä muutama tunti. On ollut aikamoinen odotus. Se on turhauttavaa. Onko sinulla varasuunnitelmia illaksi? Kyllä, ajattelin lukea kynttilän valossa.
Kuulostaa mukavalta. Se on hyvä idea. Minkä kirjan aiot lukea? Aloitan mysteeriromaanin. Rakastan jännitystä. Mysteerit ovat niin koukuttavia. Onko sinulla suosikkikirjailijaa? Pidän todella Agatha Christiestä. Hänen juoninsa yllättävät aina. Hän on klassikko. Ehkä minun pitäisi kokeilla häntä. Oppitunti 10. Upeita tarjouksia. Huomenta Anna, kuulin, että saatat löytää hyvän tarjouksen tuosta uudesta vempaimesta. Hei John, kyllä. Näin verkossa myynnin, joka kuulostaa uskomattomalta. Se on hienoa. Mitä vempainta katsot? Ajattelen tablettia lukemiseen ja piirtämiseen. Hieno valinta. Tabletit ovat niin monipuolisia. Mitkä ominaisuudet ovat sinulle tärkeitä? Haluan korkearesoluutioisen näytön ja hyvän akunkeston. Ne ovat välttämättömiä. Oletko tarkistanut asiakkaiden arvioita? Kyllä, arvostelut ovat erittäin hyödyllisiä oikean valinnan tekemisessä. Olen samaa mieltä. On aina hyvä tietää, mitä muut ajattelevat ennen ostoa. Oppitunti 11. Kodin ominaisuudet. Hei Anna, kuulin, että uudessa paikassasi on 3 makuuhuonetta. Hei John, kyllä. Se on tilava ja rakastan sitä. Se kuulostaa upealta. Onko kylpyhuoneessa myös suihku? Kyllä, siellä on mukava suihku ja kylpyamme. Täydellinen rentoutumiseen. Se on mahtavaa. Onko sinulla suunnitelmia makuuhuoneiden sisustamiseksi? Ehdottomasti. Haluan luoda kodikkaan tunnelman jokaiseen huoneeseen. Se on hieno idea. Mitä teemaa harkitset? Ajattelen luontoteemaa, jossa on rauhoittavia värejä. Kuulostaa kauniilta. Luonnon inspiroimaat huoneet voivat olla niin virkistäviä. Oppitunti 12. Tuoreutta kotona. Hei Anna, rakastan kuinka kasvit voivat tuoda elämääsi ja tuoreutta kotiisi. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Ne todella kirkastavat mitä tahansa tilaa. Millaisia kasveja kodissasi on? Minulla on muutama mehikasvi ja ihana rauhanlilja. Ne ovat mahtavia valintoja. Onko niitä mielestäsi helppo hoitaa? Kyllä, mehikasvit vaativat vähän huoltoa, mikä sopii minulle täydellisesti. Se on fiksu valinta. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan myös kasvien eduista. Sinun pitäisi ehdottomasti hankkia. Ne parantavat ilmanlaatua ja mielialaa. Olen vakuuttunut. Alan etsiä mielenkiintoisia kasveja. Oppitunti 13. Kestävät tavat. Huomenta Anna, mielestäni meidän on ratkaisevan tärkeää omaksua kestäviä tapoja. Hei John, ehdottomasti. On välttämätöntä suojella ympäristöä. Millaisia kestäviä tapoja harjoitat? Pyrin käyttämään uudelleenkäytettäviä pusseja ja vähentämään muovijätettä aina kun mahdollista. Ne ovat mahtavia tapoja. Olen alkanut kompostoimaan keittiöjätteeni. Se on upeaa. Kompostointi vähentää jätettä ja auttaa puutarhaasi.
Täsmälleen. Olen hämmästynyt siitä, kuinka paljon jätettä voimme ohjata. Se on silmiä avaavaa. Oletko huomannut muutoksia puutarhassasi? Kyllä, kasvini kukoistavat. On palkitsevaa nähdä tuloksia. Oppitunti 14. Sääpuhe. Hei Anna, kylmäsää täällä on melkoista vaihtelua. Hei John, tiedän. Se on niin kylmää. Entäs Karibia? Karibialla täytyy olla lämmintä ja aurinkoista juuri nyt. Kyllä, kuulin, että siellä on monia kauniita rantoja tutkittavana. Kuulostaa hämmästyttävältä. Oletko koskaan käynyt Karibialla? Ei vielä, mutta se on matkabucketlistallani. Kannattaa ehdottomasti mennä. Mitä aktiviteetteja haluaisit siellä tehdä? Haluaisin kokeilla snorklausta ja nauttia paikallisesta keittiöstä. Kuulostaa täydelliseltä toiminnalta. Voin kuvitella elävän kulttuurin. Oppitunti 15. Ostoskokemus. Huomenta Anna, entä äskettäinen ostosmatkasi? Hei John, kyllä. Hinnat olivat oikeudenmukaisia ja budjetin sisällä. Se on aina plussaa. Oletko kokeillut niitä? Minä tein. On tärkeää tarkistaa sopivuus ennen ostamista. Täysin. Löysitkö jotain, mistä todella pidit? Kyllä, löysin kauniin mekon, jota en malta odottaa. Se on jännittävää. Onko sinulla suunnitelmia, milloin käytät sitä? Haluan käyttää sitä ystäväni syntymäpäiväjuhlissa ensi viikolla. Täydellinen tilaisuus. Olen varma, että näytät upealta siinä. Oppitunti 16. Kodin mukavuudet. Hei Anna, kerro asuintilastasi. Hei John, täällä katsomme televisiota ja vierailemme ystäviä. Se kuulostaa mukavalta. Onko teillä suosikkiohjelma, jonka katsotte yhdessä? Kyllä, rakastamme komediasarjojen katsomista. Ne saavat meidät aina nauramaan. Komediat ovat hyviä rentoutumiseen. Järjestätkö myös peli-iltoja? Täysin. On aina hauskaa saada ystäviä peliin. Kuulostaa hurjalta. Missä pesutupa sijaitsee? Pesutupa on myös kellarissa, mikä on kätevää. Siitä on hyötyä. Kun kaikki on yhdessä paikassa, se helpottaa askareita. Oppitunti 17. Lentosuunnitelmat. Hei Anna, lentomme on ajoissa, eikö? Kyllä, aikataulun mukaan meidän pitäisi nousta koneeseen pian. Se on helpotus. Olen aina huolissani lentojen myöhästymisestä. Minä myös. On mukavaa tietää, että voimme rentoutua hieman ennen lentoon lähtöä. Oletko tarkistanut, onko heillä hyviä välipaloja lennolla? En ole, mutta toivottavasti he tekevät. Välipalat tekevät matkasta nautinnollisempaa. Varmasti. Rakastan niitä pieniä pretzelipusseja. Entä sinä? Pidän enemmän keksistä. Ne ovat aina mukavaa herkkua. Samaa mieltä. En malta odottaa, että seikkailu alkaa. Oppitunti 18. Ainutlaatuiset löydöt. Huomenta Anna, löysin kaupasta ainutlaatuisen lampun.
Ai, todella. Paljonko se oli? Se maksoi vain $10. Loistava tarjous johonkin niin erityiseen. Se on hämmästyttävää. Miltä se näyttää? Siinä on vintage-muotoilu kauniilla sävyillä. Kuulostaa ihanalta. Rakastan vintage-esineitä, ne lisäävät luonnetta huoneeseen. Täsmälleen. En voinut vastustaa sitä, kun näin sen. Teit loistavan valinnan. Mihin sijoitat sen? Ajattelen laittaa sen yöpöydälleni. Oppitunti 19. Päivittäistä varakauppa. Huomenta Anna, kun menet ruokaostoksille, mitä ostat yleensä? Ostan yleensä hedelmiä, vihanneksia, leipää ja joitain maitotuotteita. Kuulostaa tasapainoiselta listalta. Onko sinulla suosikkihedelmiä? Rakastan mansikoita ja banaaneja. Ne ovat herkullisia ja terveellisiä. Hienoja valintoja. Ja entä vihannekset? Pidän pinaatista ja paprikoista. Ne tuovat ruokaan upeaa makua. Olen samaa mieltä. Tuoreet raaka-aineet todella vaikuttavat ruoanlaittoon. Täsmälleen. Ostatko mieluummin paikallisilla markkinoilla tai supermarketeissa? Pidän parempana paikallisia markkinoita, tuotteet ovat usein tuoreempia ja maukkaampia. Oppitunti 20. Tiimien voimaannuttaminen. Hei Anna, olen lukenut siitä, kuinka voimaantuminen voi muuttaa työpaikkaa. Täysin. Se vahvistaa tiimiä ja edistää positiivista työilmapiiriä. Kyllä. Kun työntekijät tuntevat olevansa arvostettuja, he ovat motivoituneempia osallistumaan. Täsmälleen. Se kannustaa tiimin jäsenten luovuuteen ja innovatiivisuuteen. Rakastan sitä. Mitä tapoja vahvistaa työntekijöitä? Ammatillisen kehittymismahdollisuuksien tarjoaminen on hyvä alku. Se on fiksu idea. Se osoittaa luottamusta ja investointeja niiden kasvuun. Ehdottomasti. Myös tunnustuksella ja positiivisella palautteella on suuri rooli. Samaa mieltä. Kovan työn tunnustaminen voi parantaa moraalia merkittävästi. Oppitunti 20. Matkaseikkailut. Hei Anna, lopetin juuri matkani, ja se oli melkoinen seikkailu. Se kuulostaa jännittävältä. Mikä oli kohokohta? Tutkin kauniita maisemia, mutta valitettavasti kadotin matkatavarani. Voi ei. Se oli varmaan stressaavaa. Miten selvisit ilman sitä? Minun piti ostaa joitain välttämättömiä tavaroita, mikä oli hieman hankalaa, mutta hallittavissa. Voin kuvitella. Matkaa varten on aina hyvä olla varasuunnitelma. Kyllä. Se opetti minua olemaan sopeutumiskykyisempi ja kekseliäisempi. Se on arvokas opetus. Nautitko matkasta hikoilusta huolimatta? Täysin. Kokemukset olivat sen arvoisia, matkatavarat tai ei. Oppitunti 22. Iltasuunnitelmat. Huomenta Anna, lopetin juuri työt ja nyt olen menossa kotiin. Onko illaksi suunnitelmia? Ajattelen lukemista ja ehkä illallisen valmistamista. Se kuulostaa rentouttavalta. Mitä kirjaa luet?
Luen mysteeriromaania, joka on todella mukaansa tempaava. Entä sinä? Voisin katsoa elokuvan tai aloittaa uuden sarjan. Mukava. Onko jokin tietty genre, josta pidät? Rakastan thrillereitä ja komedioita. Ne tasapainottavat toisiaan. Se on täydellinen sekoitus. Joskus tarvitset hyvät naurut pitkän päivän jälkeen. Täsmälleen. Se auttaa minua rentoutumaan ja latautumaan seuraavaa päivää varten. Oppitunti 23. Ystävien tukeminen. Hei Anna, ajattelin kuinka piristän ystävää, kun hän on surullinen. Se on todella ystävällistä sinusta. Mitä teet yleensä? Ostan hänelle asioita, kuten hänen lempipurtavansa tai pienen yllätyslahjan. Nuo harkitsevat eleet voivat todella kohottaa jonkun mielialaa. Kyllä. Luen myös hänelle joskus, varsinkin jos hän on masentunut. Se on niin suloinen idea. Lukeminen voi olla loistava pakopaikka. Täysin. Se luo mukavan tunnelman, kuin lämmin peitto. Ja se osoittaa, että välität aidosti hänen hyvinvoinnistaan. Uskon, että pienillä ystävällisillä teoilla voi olla suuri merkitys. Oppitunti 24. Turvallisuus ennen kaikkea. Hei Anna, olen miettinyt kuinka turvallisuus on niin tärkeää jokapäiväisessä elämässämme. Se on hyvä pointti. Varotoimilla voidaan estää monia onnettomuuksia. Täsmälleen. Mitä muita neuvoja meidän pitäisi mielestäsi harkita turvassa pysymiseksi? No, aina tietoinen ympäristöstä on tärkeää, varsinkin ruuhkaisissa paikoissa. Ehdottomasti. Ja suunnitelman laatiminen hätätilanteita varten on myös elintärkeää. Oikein. Tärkeiden numeroiden, kuten paikallisviranomaisten, tallentaminen auttaa. Kyllä. Ja turvallisuusharjoitteiden harjoittaminen voi valmistautua odottamattomiin tilanteisiin. Kyse on proaktiivisuudesta eikä reaktiivisuudesta, eikö niin? Täysin. Pieni valmistautuminen voi auttaa pitämään kaikki turvassa. Oppitunti 25. Kulinaariset seikkailut. Hei Anna, olen haaveillut matkustamisesta ympäri maailmaa ja kaikkien erilaisten ruokien kokeilemisesta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Paikallisten ruokien tutkiminen on yksi parhaista osista matkustamisessa. Ehdottomasti. Jokaisella maalla on tarjottavanaan ainutlaatuisia makuja ja ruokia. Täsmälleen. Mikä on ensimmäinen keittiö, jota haluaisit kokeilla? Haluaisin aloittaa thaimaalaisella ruualla. Makean, hapan ja mausteisen tasapaino on uskomaton. Thaimaalainen ruoka on herkullista. Olen heidän karrinsa ja katuruokansa fani. Kyllä. Ja haluaisin kokeilla aitoa pattaita paikalliselta myyjältä. Se olisi upea kokemus. Tekisin listan jokaisen maan ruokalajeista, joita kannattaa kokeilla. Hieno idea. Se auttaisi meitä pysymään järjestyksessä kulinaaristen seikkailujemme aikana. Oppitunti 26. Matkan suunnittelu. Hei Anna, matkoillani aktiviteetit ja paikallisen keittiön tutkiminen ovat mielestäni välttämättömiä. Täysin. Se on loistava tapa uppoutua kulttuuriin. Mistä aktiviteeteista pidät, kun vierailet uudessa paikassa?
Pidän ruoanlaittokursseista oppiakseni valmistamaan paikallisia ruokia. Se on upea idea. Se on kuin tuoisi palan kulttuurista kotiin mukanasi. Täsmälleen. Lisäksi on hauskaa tavata paikallisia ja jakaa ruoanlaittovinkkejä. Haluaisin liittyä ruokakierrokselle maistellakseni erilaisia ruokia yhdellä retkellä. Kyllä. Näin voisimme maistaa vähän kaikkea. Tutustutaanpa hyviin vaihtoehtoihin ennen matkaamme. Oppitunti 27. Etiikka toiminnassa. Hei Anna, ajattelin, kuinka periaatteet voivat ohjata ymmärrystämme oikeasta ja väärästä Yhdysvaltain politiikassa. Tämä on mielenkiintoinen aihe. Mitkä periaatteet vaikuttavat mielestäsi eniten? Uskon, että oikeudenmukaisuuden ja tasa-arvon periaatteilla on tärkeä rooli. Täysin. He varmistavat, että kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti lainmukaisesti. Ja yksilön oikeuksien käsite on myös ratkaiseva, se suojelee henkilökohtaisia vapauksia. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka nämä periaatteet muokkaavat lainsäädäntöä ja yleistä politiikkaa. Eikö? Ne voivat myös herättää keskustelua siitä, mitkä toimet ovat eettisiä tai epäeettisiä. Täsmälleen. Se saa meidät kyseenalaistamaan poliittisten päätösten taustalla olevat motiivit. Tutkitaan lisää esimerkkejä siitä, kuinka näitä periaatteita sovelletaan todellisissa tilanteissa. Oppitunti 28. Yksinmatkailu. Huomenta Anna, oletko koskaan matkustanut yksin? Kyllä, minulla on. Se oli sekä jännittävää että hieman hermoja raastavaa. Voin kuvitella. Mikä oli parasta sooloseikkailussasi? Rakastin vapautta tutkia omassa tahdissani ilman häiriötekijöitä. Se kuulostaa vapauttavalta. Tapasitko mielenkiintoisia ihmisiä matkan varrella? Ehdottomasti. Yksin matkustaminen helpottaa usein yhteydenpitoa paikallisten kanssa. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka matkustaminen voi luoda uusia ystävyyssuhteita. Kyllä. Uskon, että yksin matkustaminen auttaa sinua kasvamaan ja tulemaan itsenäisemmäksi. Haluaisin kokeilla sitä jonain päivänä. Ehkä voimme myös suunnitella matkan yhdessä. Oppitunti 29. Personoimisen voima. Hei Anna, etkö usko, että henkilökohtaiset sähköpostit voivat todella parantaa viestintää? Täysin. Ne saavat vastaanottajan tuntemaan itsensä erityiseksi ja arvostetuksi. Täsmälleen. Kun sähköpostit räätälöidään jonkun kiinnostuksen kohteiden mukaan, ne ovat kiinnostavampia. Kyllä. Se osoittaa, että olet ajatellut viestiäsi. Eikö? Se voi jopa lisätä vastausprosenttia merkittävästi. Varmasti. Mitkä työkalut ovat mielestäsi parhaita henkilökohtaisten sähköpostien luomiseen? Uskon, että CRM-ohjelmiston avulla voidaan seurata asiakkaiden mieltymyksiä tehokkaasti. Se on fiksu valinta. Sen avulla voit segmentoida yleisösi helposti. Tutkitaan joitain työkaluja ja katsotaan, mitkä sopivat parhaiten tarpeisiimme. Oppitunti 30. Muotiseikkailut. Hei Anna, kokeilin eilen uusia vaatteita. Jotkut heistä näyttivät minusta hyviltä, ja jotkut heistä näyttivät todella hauskoilta. Se kuulostaa hauskalta. Millaisia vaatteita kokeilit? Kokeilin erilaisia tyylejä,
kuten arki- ja juhlavaatteita. Mukava. Vapaa-ajan pukeutuminen on aina mukavaa. Löysitkö jotain, mistä todella pidit? Kyllä. Löysin upean takin, joka sopii täydellisesti. Se todella lisää itseluottamustani. Se on mahtavaa. Hyvällä takilla voi olla suuri ero asussa. Täysin. Mutta kokeilin myös hattua, joka sai minut näyttämään naurettavalta. Voi ei. Joskus hatut voivat olla hankalia. Millainen hattu se oli? Se oli leveälierinen hattu. Mielestäni se ei vain ollut minun tyyliäni. Oppitunti 31. Suosikkiaiheet. Huomenta, Anna. Olen ajatellut lempiaineitani koulussa. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä on suosikkisi? Nautin todella historiasta. On mielenkiintoista oppia menneistä tapahtumista. Historia on todella kiehtovaa. Mikä ajanjakso kiinnostaa sinua eniten? Minua kiinnostavat erityisesti muinaiset sivilisaatiot, kuten egyptiläiset. Se on loistava valinta. Heidän saavutuksensa arkkitehtuurissa ja kirjoittamisessa ovat merkittäviä. Ehdottomasti. Toisaalta matematiikka on vähiten suosikkiaineeni, mutta tiedän sen olevan tärkeä. Voin samaistua. Matematiikka voi olla melko haastavaa, varsinkin kun siihen liittyy monimutkaisia yhtälöitä. Täsmälleen. Ihailen niitä, jotka ovat siinä loistavia. Entä sinä? Mikä on lempiaineesi? Rakastan englantia. Nautin kirjallisuuden lukemisesta ja tekstien analysoinnista. Se kuulostaa palkitsevalta. Kirjallisuus avaa monia eri näkökulmia. Oppitunti 32. Matkasuunnitelmat. Hei Anna, olen innoissani tulevasta matkastani. Hei John, kuulostaa hyvältä. Minne aiot mennä? Lähden rannikolle rentoutumaan ja nauttimaan rannasta. Se kuulostaa upealta. Rannat sopivat täydellisesti rentoutumiseen. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan auringosta ja kuuntelemaan aaltoja. Se on niin rauhallinen tunnelma. Oletko suunnitellut aktiviteetteja? Kyllä, haluan kokeilla snorklausta ja tutustua paikalliseen meren elämään. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Et tule pettymään, vedenalainen maailma on kiehtova. Toivon niin. Muistan myös käydä joissakin paikallisissa ravintoloissa. Oppitunti 33. Näönhoito. Hei Anna, minulla oli äskettäin aika optikon kanssa. Hei John, miten meni? Oliko se ensimmäinen vierailusi? Ei, olen ollut aiemmin, mutta tällä kertaa he saivat minut lukemaan sanoja ja kirjaimia kaaviosta. Se on yleistä. Oliko sinun helppo lukea kirjeitä? Aluksi kamppailin hieman, varsinkin pienten kirjainten kanssa. Se on ymmärrettävää. Voi olla haastavaa keskittyä niin pieniin yksityiskohtiin. Täsmälleen. Optikko sanoi, että saatan tarvita lasit lukemiseen. Lasit voivat olla varsin tyylikkäitä. Oletko miettinyt, millaisen voisit hankkia? Ajattelen jotain klassista, ehkä pyöreitä kehyksiä.